7 metriä vettä. Tiputaan pilkki sinne. Vähän niin kuin näin. Sitten istutaan näin ja tehdään pilikillä tällä vavalla. Ei ota heti. Näin! Nää on lohikaloja. Tämä oli hyvä kuorenkalastuspaikka. Täältä tuli 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kappaletta. Tuonne on tuulimyllyille 9 kilsaa ja tuonne Ojakylän lahelle on 6 kilsaa, elikkä sinne päin siis. Hailovan rantaan tuossa 5 kilsaa.